Tallinna on Viron elämää sykkivä pääkaupunki. Niin. Tallinna ja Viron muihin kohteisiin, kuten Pärnuun, Tarttoon ja Saarenmaalle matkustaa viikoittain tuhansia suomalaisia. He lähtevät reissuun useista eri syistä. Niinpä, hyvin useista eri syistä. Tämä on heidän tarinansa. Niin, mutta tämähän on itse asiassa täyttä totta, eikä mitään tarinaa. No, kyllä nyt sanotaan tarinoiksi. Niin, mutta kun tämä on tosi tarina. Okei. Mutta nyt yhteen ääneen. YKK. Tämä on Tallinna! Tervetulemasta Tallinnaan. Tämä on ohjelma, jonka nähtyäsi et ole enää entisesi. Olet puolisen tuntia vanhempi. Heh, ja vitsillä sisään. Edellisissä jaksoissa Indika-yhtyeen Jonsu ja Laura selvisivät pienten mutkien kautta Saarenmaalle, Muhun saarelle. Mimmit viihtyvät Tihusen hevostilalla, jonka nokkamies ja opas, suuri persoona isolla P:llä, Martin Kivisoo, on vienyt Jonsun ja Lauran muinaisuskontoihin perehtyvälle ratsastusretkelle. Laura on paitsi allerginen hevosille, niin myös totaalinen laukkaneitsyt. Hyvät ystävät, tänään on... Me ollaan tehty yksi keikka Virossa. Eikö me oltu Viruhotellissa? Joo, Viruhotellissa. Ettei sen kauan. Viruhotelli on vähän niin kuin puoli Suomi, mutta tota... Musta tuntuu, että sieltä taisi olla yleisöstäkin suurin osa suomalaisia. Niin. Olisi ihana tähän vähän eri puolilta. Olisi mun mielestä nimenomaan... Ehkä Muhun saarella. Kansantaiteilija Viljami ja manager Seppo Sepon Seppo, joka tosin on yhtäkkiä muuttunut naiseksi nimeltä Susan, ovat taksimatkalla Tallinnan syntiseen yöhön. Ja ellei yö vielä ollut syntinen, niin pian se on. Viljami ei ole oikein vielä sisäistänyt Sepon muodonmuutosta. Mä en nyt oikein ymmärrä tuolla alkuunkaan. No siis sille ei voi mitään, jos et sä ymmärrä, mutta nyt meidän pitää hankkia matkarahaa. Soita skittaa, mä joraan. Katsotaan, miten ihmiset reagoivat. Mä luulen, että ihminen on onnellinen silloin, kun se yrittää elää niin hyvin kuin pystyy ja ottaa muutkin ympärillään huomioon. Ja luontohan on nyt äärimmäisen tärkeä asia. En usko, että ihminen voi täysin itsekkäästi laiminlyöden kaikkea muuta elävää, niin elää hirveän suuressa tasapainossa.